Lindström Huntelaar. Kaksintaistelu menossa. Farfanin kulma tulee siihen eteen, vaan ensimmäisenä välissä. Ja nyt ajaa pukki itsensä tilanteesta ulos ja siellä on vaikka kuinka paljon Schalke-pelaaja. Raul, hänet kaadetaan ja voi sentään, se on rangaistuspotku. Rafinha kaataa Raulin ja näin Schalkelle tarjoutuu loistotilaisuus kirjattua tai HJK:n etumatkaa umpeen. Raul on unohtunut sinne, tässä vielä tuo tilanne. Siellä on Huntelaar selvästi paitsiossa, mutta näissä Raul kyllä, tämän hän kyllä taitaa. Hän paanii siellä ja Rafinha voi sentään kun on turhaan laittaa jalkansa vielä siinä väliin. Ja näin Schalken rangaistuspotku. Klaas-Jan Huntelaar pallon takana, Hollannin maajoukkueen hyökkääjä. 4 maalia tällä kaudella Bundesliigassa. Onnistuuko nyt vai viekö Valleen pitämän korren? Kyllähän onnistuu ja Schalke johtaa 1-0. Hyvin on Valleen mukana, mutta Schalke menee johtoon ja näin yhteismaalit ovat HJK:n hyväksi enää 2-1, mutta se on kuitenkin etulyöntiasema. Valleen saa vielä näppejään väliin, mutta ei auta. Siis keskelle Ring odottelee siinä, ei löydy sen verran tiiviisti puolustaa tällä hetkellä Schalke. Riihilahti, Sadik pistää pukille ja siinä olisi paikka, niin pukilla Teppo maali, ei onnistu, Joel Matip pelastaa maaliviivalta, mutta tilanne jatkuu edelleenkin. Dabdaba ei ollut tarpeeksi kova tuo pukin laukaus, mutta upeasti rakennettu tilanne ja toivottavasti tästä vielä saadaan jo toinenkin tilanne aikaan. Pukki takaisin pukille, pukki harhauttelee, voisi jo laukoa, antaa sinne vierelle, pukki, siinä on paikka ja maali! 1-1, Teemu Pukki iskee HJK:n tasoihin, hän tuhri yhden paikan, mutta ei tuhri toistamiseen, ja näin HJK saa sen vierasmaalin, mitä se kaipasi tässä vaiheessa, kun Schalke teki tuon ensimmäisen osuman, ja Ralf Rangnick on raivoissaan. Upea maali kerta kaikkiaan Teemu Pukilta, mutta se oli kyllä kerta kaikkiaan upeasti rakennettu tilanne, ja tässä se nähdään. Nyt nautitaan vain kuvista. 18 peliminuutti. Sahataan todella tyylikkäästi Schalken puolustus auki. Muutaman minuutin verran ainoastaan kesti HJK:lta toipua tuosta Schalken 1-0 maalista. Ja nyt tilanne on se. Huntelaar on yksin Lindströmiä vastaan. Lindström liukuu, Huntelaar pääsee vielä etenemään ja laukoo maalin. 2-1 laukoo kyllä komean maalin, sille ei voi yhtään mitään. 1 vastaan 1 tilanne ja Lindström tekee oman ratkaisunsa, hän yrittää liukua eteen. Mutta Huntelaar lukee tuon hyvin ja laukoo komeasti maalin kattoon. Tässä Raul tarjoilee loistavan syötön. Valleen on lyöty toistamiseen 3 maalia ensimmäisen 25 minuutin aikana. Nyt tekee maalin Huntelaar. Jälleen kerran voi kai sanoa 2 maalia hollantilaiselle tässä ottelussa. Mutta Huntelaar, Höger, Farfan ja täältä tosiaan, kuten studiomiehitys sanoi, nämä vaarallisimmat paikat ovat tulleet. Farfan jälleen menossa sieltä kansikkaan ohi ja se on rangaistuspotku. Kyllä mielestäni ensimmäinen rike tapahtui rangaistusalueen ulkopuolella, mutta kyproslaiserotuomari ei tästä hätkähdä. Kansikas repii jälleen kerran perulaispelaajan siellä kumoon. Katsotaan nyt. Eikä se pitäisi nyt mennä niin, että jos ensimmäinen rike, joka tulee tuossa, tuo repiminen on ulkopuolella. No, toki tätä katsotaan nyt sinisin silmin.
Voi sentään, jos jälleen rangaistuspotkuja heti tähän toisen puoliajan alkuun. Ei auta mitään. Huntelaar saa mahdollisuuden viimeistellä hattutemppunsa tässä ottelussa. Ja sinne menee samaan kulmaan. Tilanne on 3-1. Yhteismaalit tasan 3-3. Klaas-Jan Huntelaar maalintekijänä. 2 rangaistuspotkua ei missään nimessä saa antaa Schalke-tasoista joukkuetta vastaan. Jälleen kerran on Wallen hyvin mukana. Tällä kertaa ei saa edes näppejään kyllä väliin, mutta Hollannin maajoukkue Louis Holtby. Holtbyn keskitys tulee sinne maalille. Ei se näin voi mennä nyt. Sinne on Papadopoulos unohtunut täysin vapaaksi maalin eteen. Ja Schalke tarraa kiinni jatkopaikkaan. Tilanne on 4-1. Ja toinen puoliaika vastaa tässä alkuvaiheissa. Kyriakos Papadopoulos. Kreikan liigan nuori pelaaja aikoinaan. Nykyään ikää vasta 19 vuotta ja tässä on kyllä löysää puolustamista. Lindström on jäänyt sinne alas, Rafinha ei seuraa ollenkaan miestä. Sen lisäksi Timi Lahti ja Tuomas Kansikas unohtavat täysin kreikkalaisen keskelle. Ja nyt sattuu kyllä paha virhe HJK:lta ja tilanne on 4-1, yhteismaali Schalken hyväksi 4-3. HJK tarvitsee maalin ja pelin luonne se muuttuu nyt täysin. Farfaan matala keskitys keskelle. Voi sentään. 4. maali Huntelaarille ja Schalkelle jo 5. osuma. Nytkö katkeaa HJK:n selkäranka? Ei se edes näyttänyt ensin niin hirveän vaaralliselta tilanteelta, mutta niin vain Huntelaar tulee sieltä esiin ja tekee tilanteeksi nyt 5-1. HJK tarvitsee 2 maalia. Tällä kertaa Matias Lindström lukee kyllä täysin väärin tuon tilanteen ja ei voi mitään. Huntelaar rankaisee. Tarkka on hollantilaisen sijoitus, ei kerta kaikkiaan voi mitään. 63. peliminuutti. Ja maaleja olla Huntelaar illan 4. reilun tunnin jälkeen 5-1. Marica tulee ja ketäpä muuta kuin Huntelaar ja sieltä anteeksi se on Draxler tällä kertaa, joka tekee maalin 6-1. Ja tämä homma on viimeistäänkin nyt selvä. Vajaa 10 minuuttia jäljellä ja 6-1. Yhteismaalit 6-3. HJK ei 3 maalia tee. Se on aivan pomminvarma asia. Schalke tulee välttämään suuren katastrofin. Ja tämä tilanne oli kyllä, se oli niin samalla tavalla rakennettu kuin tässä toisella puoliajalla. 5 aiempaa paikkaa. Ja nyt jälleen sieltä Lindström ei vaan yksinkertaisesti jaksa enää seurata miestään. Ja Draxler niukuu pallon tyylikkäästi maaliin. Vasta 17 vuotta siis on Draxlerilla ikää. Historian 4. nuorin pelaaja Bundesliigassa, kun asteli kentälle